Sydänhämäläisessä Rautajärven kylässä on talvisena lauantai-aamuna hiljaista. Vaipaa kovin kauaa. Mopokerho Helvetin Tunarit on juuri lähdössä ajelulle. Vuonna 2003 perustetulla mopokerholla on tällä hetkellä parisenkymmentä aktiivijäsentä, ikähaitarilla 16–60. Mopedistien missio on selkeä. No saada niin peltitankkimopedit takaisin tien päälle ja pitää ketjut kireinä, että niin saada mopot ajokuntoon ja ajaa niille. Että ne ei vaan seiso jossain ladossa tai räystäsvuorossa. Mikä sua itseäsi vanhoissa mopoissa kiinnostaa? No kyllä se on se muotoilu, että kyllähän se on hienoa tekniikkaa ollut ja minusta hyvännäköisesti muotoiltua mopoilta, koska tämä nykymuotti on melkein samanlaista muoviroskaa sitten kaikki. Kaiken pärinän ja pörinän lomassa tunarit osaavat myös hiljentyä. Hautausmaalla käydään muistamassa jo riveistä poistuneita tovereita. Tämän jälkeen matka jatkuu vähitellen kohti läheistä nuotiopaikkaa. Verkkaisessa ajovauhdissa kelpaa nauttia myös itse matkan teosta. Kun autolla yleensä ajetaan, niin sitä ei mitään muuta kerkiä kuin katsoa tietä. Mutta kun mopolla ajaa hiljaa, niin näkee hirveästi maisemia. Sitten pikku sorateitten kiertelyä kesäiltoina, käydä kahviloissa ja hienossa paikoissa ja järvenrannoilla. Ja on lepposaa touhua, siinä mieli lepää. No miten teihin on suhtauduttu, kun te ajelette tuolla kylän raiteilla? Aika lailla positiivisesti. Vanhat ihmiset hymyilee ja morjestelee. Ja morjestellaan ja pysähdytään ja tullaan perässä sitten mihin pysähdytään, niin juttelee ja kyselee, että mikä porukka ja mistä ollaan ja mihin menossa. Tää on jokseenkin ylivoimainen tapa liikkua, mutta pakko myöntää, että nälkeillä on pikkusen vilposa. Mutta mä uskon ja luotan, että Helvetin Tunarien kerhotalolla on sauna.